Kyyn viesti 30.6.2025. Älä pelkää pimeää. Älä pelkää, vaikka se kietoutuisi ympärillesi ja puristaisi. Älä pelkää pahaa, sillä mitä paha oikeasti edes on? Paha on harha. Paha on sinun tuomiosi. Tee sovinto pimeän kanssa. Sovinto ja rauha. Kiinnostus siitä, minkä tuomitsit. Älä ohita sitä. Älä sysää sitä syrjään. Tee siitä ystäväsi. Mitä silloin näet? Näen kauneutta, näen tarkoituksen. Kiinnostus siitä vielä enemmän. Katso vielä syvemmälle. Mitä näet? Näen oman pahuuteni, oman pimeyteni, näen oman myrkyllisyyteni. Ja miltä se näyttää? Tavallaan kauniilta, tarkoituksenmukaiselta. Mutta miksi näin on? En taida ymmärtää. Niin vain näyttää olevan. Linnut lentävät, kalat uivat, kyy matelee maassa, pelättynä ja vihattuna. Mutta onko tämä näkymä totuus, vai onko näkemäsi pelko ja viha omaasi? Ymmärrätkö nyt sen kauneuden? Ymmärrätkö nyt sen tarkoituksen?